turvallinen yritys, eikä meinaa löytyä osaajia riveihin. Meillä on palvelu, joka on tehty juuri teitä varten. Polkuja työllistämiseen on monia, kuten myös apukeinoja. Työnantajalle toimivaksi todettu konsti meillä on yritysjakso. Suomeksi tämä yritysjakso tarkoittaa sitä, että työntekijä tulee sinne teille kokeilemaan hommia 80 päiväksi. Viulut ja vakuutukset menee muuten sitten meidän piikkiin. Siinä ajassahan sitä jo yritykseen sopivat tekijät erottu. Tämän jälkeen voitte yhdessä katsoa sitten, miten hommat etenee. No meillä on ollut 2 rekrytointia Pikesin kautta tässä viime vuosien varrella ja molemmilla kerralla on saatu hyvin tehokkaasti työntekijät ja oppisopimuksen ja sitä kautta sitten työllistettyä. Ollaan saatu myös paljon apua näihin palkkatuki- ynnä muun hakemusten täyttämisessä. Palkkatukea voi saada nykyisellään jopa 50% palkkauskustannuksista ja me muuten autetaan sen palkkatuen hakemisessa. Jo 80% ohjelman läpikäännöstä työnhakijoista on todettu niin nohyviksi tyypeiksi, että nimet löytyy työsopparista. Ai niin, ja autellaanhan me työturvakorttia ja sun muiden hommaamisessakin. Ohjataan ja järjestellään tarpeen tullen myös pidempiin täydentäviin koulutuksiin. Ota yhteyttä tuosta linkistä. Ja me hommataan sinulle tekijätyyppi.